ei kasvua, ei kannattavuutta, mutta ajattelu ihan hyvääkö? Ei lennä ystävä. silloin on tavassa toimia bugi. Onnistumisten myötä meille syntyy voimakkaita uskomuksia, miten toimia. Mutta teknologia mahdollistaa uuden tehokkuuden, jolloin tämän päivän toimintatavat ei enää olekaan kilpailukykyisiä. Jos numerot ei lennä, pitää toimia toisin ja haastaa omaa ajattelua. Voisiko olla niin, että kasvu- ja kannattavuusongelmien jäävuoren pinnan alla onkin piilosyy, jota emme näe. Jos strategia ei tuota hyviä numeroita, se ei ole hyvä, vaikka kuinka niin väitämme. Silloin on piilosyyn metsästämisen paikka. Lue kirjani piilosyyn oivaltamisesta, klikkaa alta, postitan sen sulle maksutta sparrauskokousta vastaan.